olin videota pukkaa, eli tehdään tämmöisestä tarrasetistä video. Ja mä ostin tän City Marketista jotain päivää sitten. Ja nää on tällä ja täällä kiinni. Yritin saada ne irti, mutta tää rupes alkaa repemään täältä, joten niin kaipaan mä jätän nää tähän, mutta katsotaan näitä tarroja. Eli tässä on tosiaan 5 arkkia. Ja yhteensä 50 tarraa. On kyllä tosi älyttömästi nämä kiinni. Mä oletan, että nämä on tarkoitettu, että saisit repästy nämä tarra-arkit irti, mutta tää on niin tiukassa tää liima täällä, että se meinaa repiä nämä arkit rikki, kun niitä yrittää irrottaa. Mut joo, tämmönen tää tarrasetti oli.